Meidän kaksi ensimmäistä matkustajasankaria on valmiina lähtöön. Kuinka paljon tällä hetkellä jännittää? No sellainen asteikolla 1-5, aika hyvin. Samoilla linjoilla. Mutta pientä täpinää. Pulssi nousee pikkuhiljaa. Te ette nyt vielä tiedä, minne te lähdette. Mitä teillä on veikkauksessa? No, ei mitään hajua. Ei mitään hajua. Kunhan Euroopan sisällä pysyy. Miten te olette nyt valmistautuneet matkaan? Pari kalsarit ja hammasharja ja passi. Siinäkö kaikki? Aika lailla. Okei. Okay. Viikko pitäisi seikkailla ympäri ämpäriin. Te ette vielä tiedä yhtään, mitä tulee tapahtumaan. Tässä on aika paljon kivoja juttuja. Pääsette lentämään, pääsette matkustamaan, tapaamaan uusia paikkoja. Mitä te itse odotatte tältä kaikista eniten? No, aika lailla sama. Reissaa ympäri Eurooppaa ja näkee, mitä siellä muualla tehdään. Ja tutustaa vähän paikallisiin ihmisiin. Niin. Se on. Siinä olisi tekemistä jo. Niin. Te saatte ihan näillä hetkellä lentoliput ja sitten lähdette tuosta kohti porttia. Mitä luulette, minkälainen fiilis on astella sitten koneeseen? Sitten varmaan mennään vielä 5-6 hujakoilla. Yli asteikon. Niin. Hyvä, hyvä. Nyt ei muuta kuin lähdetään odottamaan. Kohta soitetaan lähetyksestä ja kohta selviää, että minne te lähdette tässä vaiheessa. Ei muuta kuin moro. Moro. Kiitos.